Joo, siitä vanha palvelija myyntiin. Silverihaukka. Haukka ihan 06. Onhan siinä käytön jälkeen, mutta ikäisekseen mun mielestä ihan asiallisen kuntoinen kampe on tää. 100-heppasella jammu ruiskupadalla, sekin on 06. 06 laite, eikä oo hirveesti kyllä kolhittu kiviä. Koitettu hyvänä pitää. Joka kevät vaihto öljyt ja peräöljyt siihen. Silleen huolettu kyllä asiallisesti. Patjasarja löytyy, tuommoinen sininen. Sekin on hyvä kuntoinen. Samoin kuin pressu, mikä olikin niissä kuvissa päällä. Niin se kävi viime talvena tuolla korjattavana. Niin siihen vaihdeltiin vetoketjuja ja ompeleita korjailtiin, niin sekin on kyllä ihan minttikuntoinen kampe. Eessäkin on patjasarja. Ei ollut kyllä meillä käytössä tää näin niin luukut kaikki pelailee ihan nätisti, on kiinni ja ei reuhota silleen mikään. Kaikki on silleen ihan järkevää mun mielestä. Ollut tässä meillä perheessä 10 vuotta. 10 vuotta. Joo. Ja mulla ei hirveästi ole tullut tunteja, 484 on mittarissa. Että se ei hirveetä ole tuommoiselle moottorille. Joo. Sellainen laite.